Sairaes Amuliin. Hissipuhe on elämän tärkein puhe. Mistä oikein on kysymys? No herra jestas, kaikkihan me ollaan tehty, siitä vaan on tehty niin iso asia, mutta kaikki me ollaan tehty hissipuheita, nimittäin silloin kun me ollaan oltu siellä baaritiskillä. Nimittäin sen tehtävähän on se, että saadaan lyhyessä ajassa toinen kiinnostumaan ja kysymään susta lisää. Ja siitähän juuri on baaritiskillä niissä kaikissa puheissa kysymys. Olet säkin varmaan ollut baaritiskillä. No sen verran, että on aina päässyt aloittamaan, että kun ei minä oikein ole mistään kotoisin. Siitähän se suomalainen hissipuhe alkaa. No mutta sen tähden kannattaakin reenata oikeasti ja tarkkaan miettiä, mitä sä haluat sanoa. Oliko siinä nyt jotain vikaa sitten tässä aloituksessa? No kato, tommonen suomalainen vähättelee niin helpolla. En mä oikein mitään. No mä vaan tulin tähän baaritiskille ja mä oon täällä 20 vuotta jo käynyt. Kun rinta rottingilla, että herra jestas sentään miten upea on ja mulla on ihanat lasit ja hymy huulille kuulen, niin sieltä lähtee. No siinä vaiheessa viimeistään kyllä keskustelukumppani karkaa kauas, kun eihän suomalainen nainen sano, että minä oon tässä 52 vuotta kokemusta, mutta 30 mieli. Mutta ikä ei ole. Sekin on semmoinen, multakin monta kertaa kysytään, minkä ikäinen mä oon. Mä sanoin, no herra jestas, on siitä paljon isompiakin murheita maailmassa, että miten siitä aloittaa? Hissipuheissa niin tarvitsee korostaa niitä taitoja, mutta mistä ne taidot vois itse asiassa metsästää? Loistava kysymys. Kyllä sä niin hyvin nää tiedät, nimittäin siinähän se vika onkin, että me ei yleensä tiedetä, mistä niitä taitoja löytyy. Ja yksi semmonen hyvä on, kun mietitään niitä omia harrastuksia, koska sinne harvoin mennään niin kuin väkipakolla, niin sieltä ne tulee vähän niin kuin luonnostaan. Voiko sä sanoa nyt jonkun harrastuksen, niin katsotaan mitä taitoja sen takaa keksitään. Maantiepyöräily. Ei yhtään helpompi maantiepyöräily. Kyllä se. Ja oikein pitkää matkaa sä pyöräilet. Pitkää. No kyllä mä sanon, että ensinnäkin se vaatii kyllä rohkeutta. Nimittäin ei kuka vaan lähde maantieteelle pyöräilemään, kun siellä on kaiken maailman toheloita ajamassa. Niin kyllä se vaatii rohkeutta mennä sinne pyörällä. Ja kyllä sen lisäksi on tuommoista itsenäistä, vai onko sulla tantemipyörä? No ei oo. No niin, kyllä se on vähän tuommoista itsenäistä hommaa. Ja monesti se vaatii sen, että oikeasti sulla on se pitkän tähtäimen suunnitelma, että sä ajattelet vaikka, että sä ajat täältä Hämeenlinnaan asti, mutta ei heti, jos tänään päättää, niin välttämättä pysty siihen. Että osaa tehdä semmoisia välitavoitteita ja on se pitkän tähtäimen juttu. Kuulostiko tutulta? No jotain. Eli jos mä heitän tältä pohjalta nyt hissipuheen extemporeen, niin sanoppa sitä arvostelee, että miten meni. Hei, olen keski-ikäinen aikuinen nainen, joka on hyvin nuorekas, rohkea ja kykeneväinen tekemään pitkän matkan suunnitelmia. Herra jestas, kuule tästä se lähtee! Ei muuta kuule, kun nyt lähdetään paanalle vaan. Ai mä luulen, että baariin.